kaikille. Tänään videopostauksen aiheena on kirjojen karsiminen, eli hirveä määrä kirjoja, ja osa on sellaisia, joihin mä en todennäköisesti tule koskaan enää uudestaan tarttumaan. Ja nyt siivotaan, katsotaan vähän, että mitä löytyy ja mistä mä pystyn ja on valmis luopumaan. Eli täällä ja tässä. Eli kaikki nämä kirjat, mitkä on tämän pöydän tällä puolella. Eli kolme pinoa. Hirveä pino. Hui! Kaikki nämä saa nyt luvan lähteä. Etsin niille uudet kodit jostakin. Kirjastosta ja ehkä divareista. Osan kirjoista laitan varmaan kirjaston semmoiseen kierrätyshyllyyn, mistä saa sitten kaikki halukkaat itse poimia, mitä haluavat. Ja tämä pino on sellaisia kirjoja, mitkä ainakin nyt toistaiseksi säästän. Osa noista kirjoista on semmoisia, mihin tykkään tarttua niin kuin uudestaan ja uudestaan, ihan vaan selailumielessä. Muun muassa toi New York-kirja tuossa keskirivistössä on sellainen, ja sitten samoin koirakirjoja ja tämmöisiä. Tulee hirveän kiva fiilis katsella kaikkia kauniita kuvia. Ja niin kauan kun ne toimii, niin kauan kirja saa olla. Ja sitten kun hohto on ohi, niin sitten aika on lähteä. Et muun muassa tämä yksi. Tämä kirja tässä on useamman vuoden vanha. Se on koluttu niin moneen kertaan läpi, että mä osaan melkein jo ulkoa ne kuvat, mitä sieltä löytyy, niin se ei enää palvele tarkoitusta. Että mä en ole siihen aikoihin enää tarttunut, että on paljon parempiakin kirjoja, mitä mieluummin sitten lukee. Mut joo, tämmönen kasa
Yhtään en tiedä, että paljon painaa. Ei varmaan mahdu kyllä ihan yhteen tai kahteenkaan kaupan kestokassiin. Et täytyy katsoa sitten, että mihin mä niitä pakkaan ja miten mä niitä sitten lajittelen. Et jonkunlainen kirjakirppis tietysti voisi olla ihan kiva, jos sieltä mun lukijoiden joukosta löytyy sellaisia ihmisiä, jotka on kiinnostunut jostain noista kirjoista. Että kirjojen ongelmana nyt useimmiten vaan on se, että postitus maksaa aivan hitsin vitsin paljon. Mut joo. Ottakaapas hetkonen. Mut tällainen läjä. Tosiaan nyt kaikenlaista kirjaa. Ja jos oot bongannut täältä yhtään semmoista kirjaa, mikä sua voi kiinnostaa, niin laita ihmeessä mulle vaikka sähköpostia osoitteeseen mia@omakotivalkonen.fi. Tai sitten voit laittaa ihan blogi kommenttiboksiinkin, kunhan pistät sinne sitten omat yhteystiedot, että mihin mä voin sitten laittaa sulle viestiä. Et sähköpostikenttään kommenteissa voit kirjoittaa oman sähköpostiosoitteen. Se ei näy julkisesti kenellekään, mutta se tulee mulle näkyviin, niin mä saan sitä kauttakin sitten tavoitettua sinut. Et jos löytyy jotakin mielenkiintoista, niin ihan mielelläni annan uusia koteja näille rakkaille kirjoille. Mutta nyt täytyy alkaa siivoamaan, eli nämä täytyy pakata pois. Ja sitten taas tämä pidettävien pino, niin se mun täytyy sitten järjestellä jotenkin johonkin. Et osa kirjoista varmaan jää esille tähän pöydälle ja saatan ihan sinustusmielessä viedä makuuhuoneeseen muutaman kirjan, mutta loput täytyy sitten pakata noihin mun laatikoihin. Mut ei muuta tällä kertaa. Hei!